Tämän illan viimeinen Babylon 5-elokuva on Sielujen virta. Avaruusaseman miehistö tapaa uuteen ja outoon galaktiseen rotuun kuuluvia sielujen metsästäjiä. Viikon kuluttua esitämme siis vielä yhden Babylon 5-elokuvan, joka on johdantona kahden viikon kuluttua alkavalle Crusade-sarjalle. Ja muistattehan vielä, että nyt alkavan elokuvan jälkeen siirrätte kellonne kesäaikaan, eli tunnilla eteenpäin. Viihtyisää yön jatkoa kakkosen seurassa.